Moikka, mä oon Tume ja mä oon aina halunnut naisia. Okei, moi, mä oon Tume. Ja kuten te näette, niin mä oon vähän tämmönen sohaperuna. Mutta eihän naiset tykkää tämmöisistä vähän plösöistä pojista. Ne tykkää lihaksikkaista, urhoollisista ja vahvoista pojista. Ja sen takia mä oon valmis tekemään ihan mitä vaan, että mä saisin edes yhden naisen. Tiedättekö te, mitä yhteistä on apinalla ja hämähäkkimiehellä? Apinalla ja hämähäkkimiehellä yhteistä on kiipeily. Mä oon kuullut, että kiipeily on hurjapäiden hommaa. Ja tytöt, ne tykkää hurjapäistä. Sen takia mä oon saavuttu Helsingin kiipeilykeskukseen ottamaan selvää, että millainen tää harrastus oikein on. Morjens. Moro. Tervetuloa. Lähdetään me seinälle kokeilemaan, mitä tuolta löytyy. Lähdetään vaan. Aloitetaan siitä, me tarvitaan sulle noin kiipeilykamat. Okei. Eli aloitetaan kengistä. Kiipeilykengän tulisi olla napakan tuntunen. Se kengän kärjessä ei saisi olla tyhjää tilaa yhtään, koska se tekee siitä sitten huonon kiivetä, kun se lipsuu jalkaotteelta. Seuraavaksi tarvitaan kiipeilyvaljaat, koska ilman valjaitahan tuolle ei tietenkään kiivetä. Näistä nyt voidaan semmoinen keskikokoinen henkilöauto laittaa tuohon seinälle, niin se kyllä pysyy tuossa. Auto, se on aika paljon kyllä. Semmoinen 2 tonnia yleensä kestää noin. On siinä korkeutta ainakin tästä katsottuna ihan riittävästi. Sinne pitäisi mennä. Ne on semmosia 16 metriä korkeita, että kyllä tää niinku aika kova urheilulaji on. Jos tuntuu välillä siltä, että kädet menee ihan tukkoon, niin voit istua köyden varaan, vähän ravistella käsiä ja sit vaikka jatkaa ylöspäin. Okei. Mä ehkä vähän pelkään korkeita paikkoja, mutta nyt on aika voittaa pelot, nimittäin nyt mennään eikä meinata. Kantsii niitä seinässä olevia muotoja just sinne astua, niin niitä käytät ja... Onks tää niinku tähän näin vai? Kyllä kuuluu joo, ne kaikki oranssit otteet siitä. Nosta oikea jalka, siellä oikealla on jalkaote. Tos. Siinä, hyvä. Eli täytyy välillä katsoa alaspäinkin, ettei voi pelkästään ylöspäin katsella. Nyt tulee vähän kinkkinen kohta. Ui. Hyvä. Älä pelkästään vedä käsillä, koska kädet hyytyy tosi nopeasti. Oikea jalka, älä nosta niin ylös, jätä siihen vähän alemmas. Siinä, polven kohdalla. Päätikö sen pelottamaan kohta? Ei oo mitään hätää, mä varmistan sua täällä köyden toisessa päässä. En usko, että pääsen ihan ylös asti. Otetaan pikkasen korkealla nimittäin jo. Kädet on kuin spagettia. Kuulottelee ihan huolella. Niin kuin ei vaan, ote ei vaan pysy. Se rupeaa oikeastaan pelottamaan siinä. Ei mun oikein käsi enää jaksa pitää. Eikä? Ei pysty. Eikä. No niin. No, mut sehän oli ihan rehellinen lipsahdus. Nyt ravistele ihan rauhas niitä käsiä nyt ihan ja palauttelet hetken aikaa. Onneksi on se vaijeri, että voi niinku jäädä sinne naruun vähän hengailemaan ja istuskelemaan, jos ei koko ajan jaksa pitää itseänsä ylhäällä. Eiköhän jatketa matkaa. Hyvä homma. Ei pidä vaan katsoa alaspäin, niin sitten ei enää niin paljon ainakaan pelota. Hyvinhän se menee. Hyvä, hyvä, sä oot jo yli puolen väliin, hei. 4 palikkaa pitäis saada. Ei oo paljon enää. Hyvä! Oh jee! Se on siinä. Istu köyteen, mä lasken sut alas. Ei oo kyllä nyt pitkäaikaan näin paljon pelottanut. Tuli paha tehtyä. Se meni hienosti. Yes. Ihanaa olla maassa. Ihan spagettia kädet. Ja toi viimeinen nousu tuolla. Teka kertaa, niin toihan meni aivan tosi mallikkaasti. Kiitos. Kiitoksia. Mahtava kokemus. Hyvä näin. Tämä. Hyvä näin. Ei muuta kuin alkeiskurssin kautta vaan kaverin kanssa. Kyllä mä aika ylpeä on itsestäni. Ihan hyvinhän se meni, että kyllä toi aika hurjapäiden homma on, jos ruvetaan miettimään. Että totta kai pitää aina seinata, että pääsee huipulle. Sitten kun on siellä huipulla, niin mimmien saanti on ihan varmaa, taattu. Tänä kesänä mä aion testata joka ikisen harrastuksen spagettivenymismittarilla. Eli tänään katsotaan, miten paljon kiipeily vaikuttaa mun spagaatin saamiseen. Eiköhän mennä. Oho! Kyllä. Kiipeily on erittäin hyvä harrastus spagaatin venyttelyä varten. No,
Paljonkohan kiipeily antaa mulle misua? Kasi puokki. Aika varma, jos osaa.